eikö 11. Joo. Anelma, mikä se sun paikkas on? Se tämä? Joo, siinä niin. Näin päin. Joo, juokaa nyt sitten kuule. Viemärille ei anneta kahvia. Tämä on mulle raskasta viedä mattoja pihalle ja siivota ja imuroida. Mun käteni ei salli imuroimista ollenkaan oikeastaan. Päivi imuroittoo sitten ja silloin kun se tulee ja lapset sitten taas viikonloppuna. Ja sitten petivaatteet tuulettaa ja vie pihalle Päivikin aina ja lakanat vaihtaa silloin kun on tarve. Ja niin, joka on niin vaikeaa mun kädelleni. Päivi on hyvä hääräämään. Joo. Joo, kerran viikossa käy täällä ja tosiaan imuroittoo ja kaikkea sellaista, mihinkä mä nyt aina komennan. Joo, ja sitten loppuviimeksi sitten juodaan kahvit tuossa pöydällä ja nauritaan ja puhutaan niitä näitä. Oikein mukava. Suosittelen lämpimästi. Niin, että kun kerran omat voimat rupeaa heikkenemään, niin kyllä apua silloin, jos ei ole läheisiä lapsia eikä sellaisia, niin kyllä, joo, että suosittelen. Kotihoitoa, kotipalvelua ja tukea ikäihmisille, ettei kukaan olisi yksin.